Arkistossamme on yli 1300 kasettia, eli yli 42 000 metriä magneettonauhaa. Materiaalia riittää yli 4,5 vuodeksi, eli voin luottavaisin mielin sanoa nähneeni kaiken. Väitätte myös tehneenne hämmästyttävän löydön. Kyllä. Uskon pystyväni ennakoimaan tulevia asioita. Jos mietitään viime vuosien menneitä tapahtumia, terroriskut ja sen sellaiset, sikainfluenssa, Iranin ohjuskokeet, Abu Ghraib, Concorde, Amerikan musta presidentti. Olen nähnyt tämän kaiken ennalta katsomalla 24. Terroriskut ensimmäisestä tuotantokaudesta lähtien. Sikainfluenssa 3. tuotantokausi, David Palmer presidentiksi 2. tuotantokausi. Eikö tämä kaikki ole aika selvää? Voisikohan kuitenkin olla mahdollista, että kyseessä on vain sattumanvaraiset tapahtumat? Ei. David Palmer presidentiksi. Joo, Amerikan musta presidentti. Ei tässä ole mitään järkeä. Ei tuossa ole mitään järkeä. Siis 3. tuotantokausi silti toi kuulostaa, että tämän haastattelun sävy on käynyt vähän ikäväksi. Saavutatko sen tallennuslaitteen ja vetkö sen pois? Ei tarvitsisi kuin katsoa uusi tuotantokausi. Eivät puhuisi tuohon sävyyn, eivät nauraisi, eivät esittäisi kysymyksiä, vaan kuuntelisivat sikainfluenssa, Abu Ghraib, Concorde, Amerikan musta presidentti, Iranin viimeinen musta sikapresidentti. Sitten tulevat kysymään, kun kaikki tämä on jo tapahtunut. Turha sitä enää on kertoa.